Joo. Mä taas teen tällaisen YouTube-videon, tai no nyt YT-videon. Ja mä nyt ei oo mitään syytä, miksi mä tein. Mulla ei oo tavallaan mitään kerrottavaakaan nyt. Eli siis, joo, mä oon Emi45 ja tää on mun höpötystä toinen sarja. Ja no, mulla ei oo tavallaan nyt mitään sitä niinku näytettävää, niin kuin mä sanoin. Ja siksi kun kaksi Movie Star Planet-tyyppiä pyysi, että ne vois, niinku, että mä niinku voisin esitellä niitä. Niin sit mä nytten aattelin esitellä. Mä oon suunnittelemassa MSP-musiikkivideo, mutta se on vasta niinku suunnitelmissa. Niin. Eli ne henkilöt, siis tämä Kitmiksi, minun uusi paras kaverini, Irolbesu. En suostu olemaan alle 3 leveliläisten paitsi ne, jotka on mun kamuina ja BFF tietty. Se pyysi, että voisi esitellä. Eli hän on Kitmix, pääsi juuri 3 levelille ja on amatööri. Mun Irolbesu. Siis Irolbesu, enkä Irolbesu. Ja tässä on nyt sen profiili. Sillä on kaikkea. Toi ei oo sen oikea kaveri. Sit noin. Mä voisin kirjoittaa tässä vieraskirjaa. Moi! Noin. Siinä lukee, moi, oot esitelty mun YT5. Mä oon vähän huono kirjoittajana, kun jos mä olisin oikealla tuolilla, niin mä voisin, mutta kun mä oon vähän tässä sivussa, niin mun on vähän vaikea näyttää. Oota, mä laitan tuoliin vähän syrjään. Eli, tässä oli. Sitten mä ajattelin näyttää vielä sen huoneen. Kestää. Niin, mennään sen huoneeseen. Kestää kyllä. Tässä on sen olohuone siis niinku. Mä oon lopettanut nyt kun mä oon siinä pesu. Puutarha, keittiö ja bilehuone, hattara tommonen. Ei mulla niinku mitään semmoista erityistä niinkun. Joo. Sitten se on nyt olikaan. Ei nyt tosta pitänyt, katsotaan täältä. Miksi se profiilia nyt klikkaan? Mun täytyy klikata kaverit. Ja sitten kirjoitetaan. Se oli jo. Lotta. Ja nyt merkit. Mä en tiedä minkälainen tuo merkki on. Se on tämmönen. Jee, uusi Robin-levy. Se on kinnunut mun bestiksiin.
Joo, se pyysi mua esittelee ja mä lupasin, niin mä sitten nyt esittelen, mutta en mä silleen oikeasti. Tää on ihan kiva tyyppi, vaikka tää onkin aika sellainen aika kinuava. Täällä on monta tekstiä. Niin mä nyt näytän sen huoneen. Niin yksinkertaisen pinkkivalkoinen. Mullakin on pinkkivalkoista, mutta ei mulla siis niinku kaikki oo pinkkivalkoista, mutta Lotta merkki 1112 on. Että niin. Nyt mä oon esitellyt ne. Ja niin. Mä nyt ehkäpä aattelin vähän silleen kertoa mun tulevasta musiikkivideosta. Mä näytän siitä pari kuvaa, mitkä mä sijoitan Artbookissa. Siinä on osa videoa ja osa on vaan kuvia, mutta se olisi kyllä aika kiva, jos se olisi niinku videovikka se joku pätkät. Mä luin tosta Uusvipistä Tanskassa. Se oli ihan semmonen niinku kiva tieto, mutta ei se silleen ole kiva, kun kun se ei ole Suomessa. Se on Tanskan MSP:ssä. Se ei ole suomalaisessa. Niin se ei silleen niinku oo oikein semmoista hauskaa sit lukemista. Joo, eli tässä on näitä kuvia. Olen näkymätön on mun joku kuva keskivaiheesta. Joskus tuntuu, että olen näkymätön MSV:ssä, mutta katso paikalla. En mä sinua varoita vaan Emiä. Sitten mä oon niinku tossa vähän niinku näkymätön. Niinku töntös. Ottaa niinku noista vähän kuvia. Ja sitten tää on jatkosarja. En ookaan näkymätön. Kuva vaihtuu. Tuletko vaikukseni? Eikä. Ihan epäreilu. Kaikki kääntyy aina hyvin. Niin silleen. Sitten tässä on vielä 4 kuvaa. Ne on jokaiselle tämmöiset itkettää. Olen aivan yksin. Tuohon tulee silmäkuva. Näin. Niin siinä mä niinku itken vähän niinku olen aivan yksin. Tossa lukee ihan selvästi isolla. Sitten ja tää on niinku jatkosarja sille. Parhaat kaverit. Älä ikinä unohda, että parhaat ystävät tukevat sinua. Maks kestää, kun noi tyypit ihmiset on. Joo. Tää ei oo siis oikeita mun parhaita kavereita. Nää on ollut ennen. Tää on mun poikkis, tää Sipsipoika 11. Niin. Tää on ehkä ennen kuin sisään. Oma rakas Emi. Mä oon sun, sä oot mun I love you. Miksä yhtäkkiä sata aika jännä. Shuria on ollut kerran tosi pitkään mun best friends, mutta ei me sitten nyt olla pitkään aikaa otettu MSP-yhteyttä. Joo, mutta sellainen naposteli. Tää on aika hassu. Jos ihan vähän nuolaisisin kakkua, ei sitä kukaan huomaa. Tää on niinku tämmönen aika hassu juttu, mut sitten tulee jatkossa ne äidit. Äidit jo aika monta kertaa pilaa kaiken, vaikka ne ei silleen niinku oikeasti ei kuitenkaan haluis luopua oikeasta äidistä, vaikka tekisi joskus niin. Moi. Nyt heti paikalla omaan huoneeseen sekin kakkuvaras sanoo äiti. Ja mä sanon moi. Kakkua ei kannata syödä salaa. Lukee tossa selvällä punaisella. Ja tämmöisiä
kivoja artbookia voi tehdä, on niin kun se, että niin kun tekee, niin aloittaa vaikka ensin nyt taustasta. Pätkii inhottavasti. Taustan kannattaa olla musta mun mielestä. Siis niinku ihan vaan silleen musta. Kun se vaan vaikuttaa silleen, että musta on niinku paras vaihtoehto, mitä voi niinku olla. Ja, nyt tää on seuraava sivusto. Noin. Tossa. Noin. Musta on paras vaihtoehto, mutta voi olla muukin, mutta mä nyt tykkään mustasta. Sitten pitää niinku päättää se aihe, mikä se niinku aihe on ja niin, mistä se kertoo. Sitten kannattaa valita tyypit, kun on niinku keksinyt sen aiheen. Mä oon ainakin jo keksinyt. Sipsipoi 12 ja minä. Noin. Tää ilmestyy tohon. Eli tää on mun poikki Sipsi joka 11. Ja minä olen tässä. Käännetään toi. Pitää valita eka se aihe. Saatte selville mun aiheen kohta. Mä suosittelen niin kun eka tälle isontamista. Tälle niin kun mä tykkään isoista kuvista. Kyllä mä teen paljon pieniäkin kuvia, mutta isot on ehkä enemmän mun tyyliä vähän. Semmoisia, että joku ton iso. Sitten katsoo mahdollisimman tarkkaan, että tästä toisestakin hahmosta tulee yhtä iso, että se ei jää pienemmäksi tai suuremmaksi. Voisi ehkä olla joku ihan pari senttiä pienempi, kun se on tyttö, mutta silleen, ne on aika semmosia. Sä valita animaatio. Animaation ei tarvitse olla kauhean sellainen niin kuin semmonen, no miten nyt se sanois? Sellainen kauhean hieno, että se voi ihan vaan niin kuin olla nyt silleen. Niin mä ihan silleen valitsen jonkun hyvän animaation, mikä sopii siihen. Mä en silleen kauheasti kattelen niitä animaatioita. Mä vaan selaan ja otan jonkun kivan siitä. No mitä on itellä? Olisiko sille joku rakkausani tuohon taustalla? Niin näiden artbookien tekeminen on todella semmoista hauskaa. Mun mielestä se on aika hauskaa. No, mä nyt on vähän tämmönen hiljainen. Kato, kun ei mulla ole mitään sairauttakaan, mutta mulla ei ole nyt niin silleen kerrottavaa. Että sit voi miettiä, jos se haluaa jonkin musiikkivideo. Että minkälainen musiikkivideo sitä sitten tulisi. Että kannattaa miettiä ihan tarkka aihe, tai no se ei ole pakollista. Mä taidan poistaa tän tyypin, mä voin ottaa tuolta
vihollisenkin sydämen. I'm doing a mind drive. I'm running, Johnny Chai. Blind up the surprise. Joku semmonen musiikki olisi aika hyvä. Mä oon aika hölmö. Mä tiedän sen. Ei. Mutta on rakkausanimaatio, koska ei animaatio, vaan kuvaa. Ja mä sekoilen. Tolleen isonnetaan. Noin. Harvottaa vippi. Tätä ei voi sitten taviksena ottaa. Noin. Tämä olisi aika hyvä. Tämmöinen, jos se olisi YT:ssä. Mä ainakin tykkään. Sit voi katsella mitä muita animaatioita täällä on. Ei nyt animaatioita, vaan näitä. Oikeasti, kuinka tyhmä mä oon. Niin näitä. Joo. Ja nimi. Mä nyt lähdet yksityisiin, että näin ei tuu mitään eri kommentteja. Ja tän nimi voisi olla niin kuin missä? Rakastuneet. Rakasuneet. Rakastuneet. MSB. Tyyppi. Rakastuneet voisi sanoa sille ja sitten huuttomerkki eli huuttis. Semmonen tavallinen. Mania sain, Tanjania shani manai. Tämä oli vähän eri aikaan. Ja sitten niin. Tolleen tehdään noita YouTube-videoita. Mä oon nyt vähän tämmönen hassu. Eikä Robin. Mut joo, tälleen voi tehdä noita tollasseita. Eikäpä tänään muuta ollutkaan kuin heippa!